Näissä risteytysasioissa pienen lukiolaisen päätä monesti sekoittaa sellainen seikka, että kromosomit esitetään tuolla kirjoissa monesti kahdella eri tavalla. Toisinaan kromosomit näyttäytyvät näissä risteytystehtävissä ja niihin liittyvissä kaavakuvissa tällaisina yksinkertaisina pieninä matosina. Mutta aivan yhtä usein vastaan tulee kuvia, joissa kromosomit ovatkin tämmöisiä nelilatvaisia, vähän niin kuin rusettia muistuttavia. Ja se, että miten nämä kaksi kromosomien olemisen tapaa oikein liittyy toisiinsa ja ylipäänsä mihinkään, on nyt tämän pienen tarinani aiheena. Tämä kromosomien ulkonäön muuttuminen liittyy nimittäin solujen elämänkaareen. Sillä tavalla, että kun jokainen solu syntyy aikaisemmista soluista jakautumisen tuloksena, niin tällaisessa nuoressa solussa kromosomit ovat tällaisia madon näköisiä. Ja niillä on ihan oma nimensäkin. Niitä kutsutaan single-kromosomeiksi tai yksinkertaisesti S-kromosomeiksi. Tämä single, sehän tarkoittaa sinkku, eli yksi, yksinäinen. Ja kun solu sitten vanhenee, niin se rakentaa kopion jokaisesta tällaisesta S-kromosomistaan. Ja nuo kopiot jäävät kiinni tähän alkuperäiseen S-vaiheiseen kromosomiin, sen kromosomin sentromeeri kohdasta. Ja silloin kun nuo kopiot ovat valmiita, niin kromosomin ulkonäkö on sitten tämmöinen nelihaarainen. Siellä on jokaista S-kromosomissa tai kumpaakin S-kromosomissa ollutta kromosomin käsivartta vastaava kopio. Ja nyt kun tämä kromosomi on ulkonäöltään erilainen, niin sille on annettu sitten oma nimensä. Sitä kutsutaan double-kromosomiksi. Ja yksinkertaisesti D, niin kuin David, double-kromosomi. Eli tämä on tämmöinen niin kuin tupla-kromosomi noin suomalaisittain ajatellen. On kuitenkin tärkeää pitää mielessä, että tämmöinen S-kromosomi on yksi kromosomi siinä, missä jokainen tämmöinen D-kromosomikin on yksi kromosomi. Et kromosomien lukumäärä ei tässä kopioitumisessa vielä, tai tässä kopioitumisessa ylipäänsä muutu miksikään. Jos ajatellaan, että meillä on tämmöinen solu, jossa on alun perin 4 kromosomia, niin kun niistä rakennetaan kopiot, niin täälläkin on 4 kromosomia, ne ovat nyt vaan double-vaiheisia. No nyt tämän jälkeen, kun kromosomeista on tehty kopiot, niin solulla on periaatteessa vapaat kädet tarpeen vaatiessa sitten jakautua. Ja nyt tuossa jakautumisessa sitten jokaisen tällaisen double-kromosomin sentromerikohta halkeaa, ja nämä S-vaiheiset kromosomit sitten kuskataan siinä solun jakautumisessa näihin tytärsoluihin, niin että jälleen nämä nuoret solut, jotka täällä ovat syntyneet, sisältävät tällaisia S-kromosomeja. Tämän kaltainen on tämä solun elämänkaari. Ja se selittää sen, että näitä kromosomeja esiintyy tosiaankin kahdessa eri inkarnaatiossa tämmöisessä muodossa. Seuraavaksi mä selitän, mitä tuossa kromosomien kopioitumisessa oikein tapahtuu, kun tuommoinen S-kromosomi muuttuu D-kromosomiksi. Tätäkin seikkaa varten jo etukäteen piirtelin tänne taululle kuvia. Täällä näkyy taululla vasemmanpuoleisimpana nyt tällainen kuvitteellinen S-kromosomi, johon mä olen ihan mallin vuoksi pistänyt nyt näkyviin sitten myöskin noita DNAn sisältämiä emäspareja. Ja tässä on tällainen kuvitteellinen pieni emäsjärjestys. Ja tietenkin kromosomeissa näitä jatkuu sitten siellä miljoonittain näitä emäspareja kumpaisessakin käsivarressa. Kun tuommoinen S-vaiheinen kromosomi kopioidaan, niin se tapahtuu siten, että noiden emästen väliset sidokset avautuvat hetkeksi. Tämä seuraava kuva tässä
esittää nyt sitä tilannetta. Ja tämän sidosten avautumisen aiheuttaa aivan tähän avaamiseen erikoistuneet proteiinit. Ja se proteiini, joka siellä on kaikkein tärkeimmässä asemassa, on sellainen kuin DNA-polymeraasi, eli DNA:n rakentaja. Tuolla tummassa on DNA-polymeraasi proteiineja ihan pilvin pimein, koska tätä DNAta kaiken aikaa siellä itse asiassa tutkitaan, ja jos huomataan, että siellä on jotakin vaurioita, niin niitä korjataan. Mutta erityisen paljon niitä tarvitaan silloin, kun S-kromosomista ruvetaan tekemään sitten D-kromosomia. Tällöin DNA-polymeraasit käyvät näiden emästen kimppuun ja tietyllä tavalla nuuskivat niitä. Ja kun DNA-polymeraasi huomaa, että täällä on adeniini, on tymiini emäs tässä alkuperäisessä DNA-juosteessa, niin DNA-pariutumissäännön perusteella se laittaa tuohon adeniini-emäksellä varustetun nukleotidin. Nukleotidithan oli niitä DNA-perusyksiköitä, joissa on sokeri, fosfaatti ja aina jokin emäs. No, sen jälkeen DNA-polymeraasi menee nuukimaan seuraavaa emästä, ja kun se huomaa, että siellä on tymiini, niin sille se laittaa vastapariksi adeniinin. Ja mä merkkaan nyt vaikka tällaisella pienellä sinisellä pallosella, että tuossa olisi tommonen DNA-polymeraasi, joka tässä nyt sitten on alkanut rakentaa tätä kromosomin käsivartta sille toista DNA-juostetta. No samalla tavalla kaikkien näiden kromosomin käsivarsien kimppuun nyt sitten käyvät nuo DNA-polymeraasimolekyylit ja rakentavat näitä kopioita. Mä tänne nyt piirrän mallin vuoksi näkösälle, että jaha, tuolla on työ jo hyvässä vauhdissa ja nämä siniset nuolet osoittaa aina, että siellä nyt sitten työ vaan jatkuu. DNA-polymeraasi molekyylit täällä huitelee. Ja nyt tästä kuvasta alkaakin jo näkyä, että siinä on ihan selvästi uuden tuollaisen double-kromosomin aiheet olemassa. No kun panoroimme tästä hieman, niin sitten näkyy tuo lopputulos, valmis D-kromosomi. Ja tässä D-kromosomissa on ehkä hyvä panna merkille se asia, että yhtään kromosomin käsivartta ei tehdä alusta loppuun asti uusista aineksista. Vaan jokaisessa kromosomin käsivarressa aina toinen juoste on sitä alkuperäistä S-kromosomia ja vain sen juosteen vastapariksi tulevat nukleotidit ovat sitten ikään kuin taiteilijan uudistuotantoa. No nyt kun tämmöinen double-kromosomi sitten saadaan tällä tavalla valmiiksi, niin havaitaan, että täällä on kummassakin kromosomin puolikkaassa täsmälleen sen alkuperäisen S-kromosomin mukainen emäsjärjestys. Siellä on aivan ne samat emäkset kuin mitä oli tuossa alkuperäisessäkin kromosomissa. Ja nyt sitten, jos solu jakautuu, niin siellä solun jakautumisen aikana nämä kromosomit sitten halkeavat tuolta keskeltä, niiden sentromeerikohta halkeaa. Sehän on sellainen pieni proteiinipampula, joka pitää näitä käsivarsia yhdessä. Ja kun halkeaminen tapahtuu, niin tuloksena on kaksi pontevaa S-kromosomia, jotka sitten päätyvät tässä jakautumisessa lopulta sitten noihin uusiin tytärsoluihin, kumpikin omaansa. Siinä tuo kromosomien ikään kuin kaksinaamaisuus. Välillä ne on S-kromosomeja, välillä D-kromosomeja, mutta sekä D- että S-kromosomi on aina vain yksi kromosomi. Risteytysasioiden aluksi melkein opimme semmoisen asian, että solut jakautuu meidän elämänkaaremme aikana itse asiassa kahdella eri tyylisellä tavalla. Hedelmöityksestä
aina sitten hautaan saakka meidän tavalliset eli somaattiset solumme jakautuvat niin sanotusti mitoottisesti. Koko kasvu, kaikkien kudostyyppien uusiutuminen, kaikki tämmöinen perustuu nimenomaan tuollaiseen mitoottiseen solun jakautumiseen. Ja mitoosille tyypillistä on se, että näihin syntyviin tytärsoluihin tulee juuri se sama kromosomimäärä, mikä on siinä alkuperäisessä emosolussa, joka alkaa jakautua. Me katsomme nyt tässä lähemmin tätä mitoosia, ja ennen kuin käydään varsinaisesti mitoosin vaiheisiin, siihen mitä niissä tapahtuu käsiksi, tsekataan äkkiä, että mitkä nämä vaiheet oikein ovat. Mitoosin vaiheet on interfaasi, profaasi, metafaasi, anafaasi, telofaasi. Tämä lista olisi erinomaisen hauskaa sinun osata. Ja sitä kannattaa nyt ladata tuonne tajuntaan tuollaisena rytmisenä suorituksena. Interfaasi, profaasi, metafaasi, anafaasi, telofaasi. Interfaasi, profaasi, metafaasi, anafaasi, telofaasi. Näissä kaikissa toistuu toi faasi, se tarkoittaa vaihetta. Ja nyt näille on myöskin suomenkieliset vastineet välivaihe, esivaihe, keskivaihe, jälkivaihe, loppuvaihe. Mutta ainakin mulle nämä ei niin oikein vetoa tunteisiin millään tavalla. Ja kyllä teidän oletetaan osaavan myöskin nämä vierasperäiset nimet. Mutta toi inter, se tarkoittaa välivaihetta, pro on jotakin alustavaa, meta on keskellä olevaa, ana tarkoittaa erittelevää. Ja sitten toi telos on lopun alkua, tulee telottaja ja telottaa, eli lopettaa. Se on siis loppuvaihe. Interfaasi, profaasi, metafaasi, anafaasi, telofaasi. No nyt olemme tässä valmiita varmaan luomaan pienen katsauksen siihen, mitä näissä eri vaiheissa tapahtuu. Ja ajan säästämiseksi virittelin tänne taululle valmiita kuvia. Tämä interfaasi eli välivaihe on solujen arkea. Silloin tuolla tumassa kaikki siellä oleva geneettinen materiaali on löysässä tilassa, sitä ei pysty valomikroskoopilla näkemään. Geenit toimivat, proteiinituotanto on siis kovassa kyydissä ja solu elää arkea. Mutta siinä sivussa se rakentaa kopion jokaisesta S-kromosomistaan niin, että niistä tulee D-kromosomeja. No nyt kun solu alkaa valmistautua jakautumiseen, se näkyy siten, että tuma kotelo häviää. Sen sijaan nämä kromosomit tulevat nyt näkyviin. Nimittäin kaikki tuo kromosomien DNA, jokainen tällainen kromatidi, eli kromosomin käsivarsi, pakkautuu äärimmäisen tiukkaan sykkyrään, pienten sellaisten histoninimisten lankarullamaisten proteiinien ympärille suorastaan. Ja niin nuo kromosomit sitten tosiaankin marssivat esiin tämmöisinä D-vaiheisina. Silloin ne voidaan sitten nähdä myöskin tuolla valomikroskoopissa. No tämän profaasin eli esivaiheen jälkeen tulee sitten keskivaihe. Ja tämä keskivaihe on paitsi keskimmäinen näistä vaiheista, niin myöskin se vaihe, jolloin nämä kromosomit rynnivät tuonne solun keskitasoon. Ja ne itse asiassa asettelee sinne keskitasoon tällaiset mikroputkista muodostuvat niin sanotut sukkularihmat. Ne tunkee ne sinne, että pysykääs tuossa. Ja nyt täällä nimenomaan mitoosille on tyypillistä se, että ne menevät tänne tämmöiseen yksöisjonoon. Jokainen kromosomi ikään kuin itsenäisenä olentona vaan sinne menee solun keskitasoon ja odottaa siellä sitten, että ahaa, nyt taitaa olla suuria tapahtumassa. Tämän metafaasin jälkeen sitten nämä sukkularihmat, jotka ovat tuonne sentromereihin kiinnittyneet, alkavat supistua ja ne vetävät nyt sitten nämä kromosomin kopiot irti toisistaan. Täällä tapahtuu siis tällainen erottelu. Vähän niin kuin kun tehdään analyysi, niin eritellään jonkun asian näkökulmia. Niin täällä anafaasissa nyt sitten erotetaan nämä
kromosomin kopiot irti toisistaan, ja ne päätyvät sitten tällaisina kromosomiryppäinä solun vastakkaisiin napoihin. Ja kun ne ovat siellä, niin sen jälkeen sitten kummankin tällaisen kromosomin kertymän ympärille muodostuu ensin tumakotelo, ja sen jälkeen sitten tämä solulima jakautuu myöskin niin, että syntyy sitten solukelmu kummankin uuden tuman ympärille. Ja näin on syntynyt sitten siinä telofaasissa kaksi uutta tytärsolua. Ja niissä kummassakin tytärsolussa on nyt täsmälleen tämä alkuperäinen kromosomimäärä. Jos niitä on täällä kolme, niin näissä tytärsoluissakin niitä on kolme. Ja solu jatkaa sitten elämänsä tähän taas uuteen interfaasivaiheeseen. Toinen solujakautumisen tapa on sitten nimeltänsä meiosi. Tämä solun jakautuminen tapahtuu sukupuolirauhasissa ja siellä sitten tuotetaan meiottisesti sukupuolisoluja. Mä laitan vaikka tuohon vielä näkyviin, että SP-solut, sukupuolisolut sieltä putkahtavat. Tästä meiosista muuten niin teillä tuolla kirjassa on esitys sivulla 211, jos sitten vaikka sen haluat ottaa siinä tueksesi. Sukupuolisolujen tuotannossa on samaiset vaiheet näin nimeltänsä kuin mitä tuolla tavallisessakin solujakautumisessa eli mitoosissa. Siellä on interfaasi, profaasi, metafaasi, anafaasi ja telofaasi, mutta nyt nämä vaiheet tapahtuvat täällä kahteen kertaan. Ja siksi puhutaankin aina ykkösprofaasista, ykkösmetafaasista, ykkösanafaasista ja sitten vastaavasti kakkosvaiheista. Ja katsotaan pikaisesti, että mikä näiden juju oikein on. Täällä ensimmäisessä kierroksessa käy sillä tavalla, että tuolla interfaasivaiheessa oleva sukupuolirauhasen solu rakentaa kopiot S-vaiheisista kromosomeista, niistä tulee D-vaiheisia. Ja kun siellä sitten valmistaudutaan tuolla sukupuolirauhasissa solujen tuotantoon, niin ensimmäisessä profaasissa, eli tässä esivaiheessa, kromosomit muuttuvat sitten jälleen näkyviksi. DNA pakkautuu tiukoille sykkyröille. Ja double kromosomeinahan ne siellä ovat. Tässä profaasin aikana, aivan niin kuin mitoosissakin, tumakotelo häviää. Ja sen jälkeen sitten solu siirtyy metafaasiin, jossa tässä metafaasissa eli keskivaiheessa jälleen kromosomit näiden sukkularihmojen avulla asetellaan tuonne tuman ja solun keskitasoon. Mutta nyt ne kromosomit asettuvatkin sinne parijonoon. Ja tässä parijonossa on nyt sitten sellainen idea, että siellä on aina vastin kromosomit rinnakkain. Ne ovat aina samannäköisiä kromosomeja ja sukkulariimat pitävät ne siellä ryhdikkäästi aisoissa. Ne ovat siis tuolla keskitasossa keskivaiheessa. Seuraavaksi tulee sitten ykkösanafaasi ja anafaasille ominaistahan on se, että nuo sukkulariimat alkavat supistua. Ja nyt nämä double-vaiheiset kromosomit päätyvät vähän tämmöisinä niin kuin mustekalan näköisinä tuonne solun vastakkaisiin napoihin. Ja kummankin kromosomikertymän ympärille sitten muodostuu lyhyeksi hetkeksi tumakotelo. Ja solukelmu myöskin jakautuu niin, että syntyy kaksi tytärsolua. Ja nyt kun katsomme, että kuinka monta kromosomia näissä tytärsoluissa on, havaitsemme, että tämä alkuperäinen kromosomien lukumäärä, joka tässä oli nyt 4, onkin puolittunut. Eli täällä on vain 2 kromosomia kummassakin solussa. Ja ne ovat edelleen nyt double-kromosomeja. Koska tässä tämä kromosomien lukumäärä puolittuu, niin tästä ensimmäisestä kierroksesta, tästä ykkösprofaasista, ykkösmetafaasista, ykkösanafaasista, ykköstelofaasista käytetään nimitystä vähennysjako. Vähennysjako. Vähennysjaon jälkeen meiosissa seuraa sitten toinen kierros,
jossa on nyt vuorossa sitten kakkosprofaasi, kakkosmetafaasi ja kakkosanafaasi ja myöskin kakkostelofaasi tietenkin. Tuon lyhyen ykköstelofaasin jälkeisen interfaasin aikana nuo kromosomit hetkeksi ottavat rennosti, mutta sen jälkeen ne jälleen pakkautuvat näkyviksi ja tumakkotelo katoaa täällä kakkosprofaasissa eli kakkosesivaiheessa. Ja nyt sitten seuraavaksi tullaan metafaasiin, jolloin jälleen nuo sukkularihmat muodostuvat ja nyt ne asettelevat nämä jäljellä olevat kromosomit sitten aivan niin kuin mitoosissakin yksöisjonoon tänne solun keskitasoon. Seuraavaksi tulee sitten anafaasi ja kun ollaan toisella kierroksella tässä ikään kuin, niin se on nyt sitten kakkosanafaasi. Nämä kromosomit halkaistaan ihan niin kuin tuolla mitoosissakin. Tämä tapahtuu siis tässä nyt tällä tavalla mitoosin tapaan. Ja nyt kummankin syntyvän kromosomiryppään ympärille muodostuu sitten tumakotelo, solukelmu jakautuu sitten jälleen kummallekin solulle sitä ympäröimään. Ja näin tässä sitten on jälleen tuloksena kaksi tytärsolua, joissa on kumpaisessakin S-kromosomeja. No nythän tuolla vähennysjaossa äsken kävi niin, että siellä solu jakautui kahdeksi tytärsoluksi ja nyt kummallekin niistä tytärsoluista sitten on kohtalona tämä sama kakkosvaiheiden litania. Toisin sanoen yhdestä emosolusta on nyt syntynyt sitten kaiken kaikkiaan 4 tytärsolua. Se on tässä sukupuolisolujen tuotannossa tuommoinen vekkulipiirre, että siellä tuleekin yhdestä emosolusta sitten 4 kappaletta näitä sukupuolisoluja. Niistä 4 sukupuolisolusta koirailla muodostuu kaikista ihan elinkelpoisia siittiöitä. Sen sijaan naarailla niistä 4 vain 1 on sitten lopullinen munasolu ja 3 muusta tulee niin sanottuja poistosoluja. Ne luovuttavat kaiken sisältämänsä soluliman sitten sille yhdelle valitulle. Ja siitä tulee varsinaisesti sitten se kypsä munasolu lopulta. Tästä jälkimmäisestä jakautumissarjasta käytetään nimitystä tasausjako. Tämäkin on käsitteenä teidän osattava, että meillä on vähennysjako ja sitten on tasausjako. Semmoiset vaiheet. Mä en tähän saa tätä telofaasia nyt mahtumaan, mutta katsotte sitten kirjasta, että siinä nyt tulee vain 2 tytärsolua siinä loppuvaiheessa sitten. No tämä oli nyt tämmöinen niin kuin suomeksi sanottuna karmea totuus meiosista. Mutta me noissa risteytystehtävissä käytämme tästä sellaista Siloplex-pikamallia, jossa meille riittää, että me vaan piirretään sinne näkyviin S-kromosomeja, jos nyt sitten viitsitään niitäkään piirtää. Koska mehän osataan hienosti kaikilla nuolikuvioilla päätellä ne syntyvät sukupuolisolut. Mutta jos ihmettelet sitä, että mitenkäs siellä meidän risteytystehtävissä oikein aina on vaan S-kromosomeja ja ne menee vaan yhden kerran rinnakkain, niin se johtuu siitä, että sen lopputuloksen kannalta se on aivan riittävä tuollainen pikakäsittely tällaiselle monimutkaiselle asialle.